Jaakko ei tee muuta elämällään kuin vain pelaa kellon ympäri ja välillä nukkuu. Jaakon vuokraisäntä Tuukka on huolissaan hänen vuokran maksusta, joten hän suunnittelee tietokoneen varastamista yöllä. Jaakko menee normaalisti yöllä nukkumaan, kun aika on oikea, Tuukka varastaa tietokoneen. Aamulla Jaakko on hädässä ja raivoissaan, kun ei ole mitään millä pelata. Tuukka soittaa Jaakolle, että vuokra pitäisi maksaa, mutta Jaakko ei aio maksaa sitä ennen kuin saa tietokoneensa takaisin. Jostain Jaakko päättelee, että tietokone on Tuukalla. Kun Tuukka nukkuu, Jaakko varastaa sen takaisin itselleen ja pelaaminen jatkuu. Tuukan herätessään hän ei ymmärrä miksi ja mitä on tapahtunut, mutta kun Jaakon tietokone ei enää ole hänen hallussa. Tuukka menee rehellisesti hänen ovelleen. Tuukka saa Jaakon asunnon oven itse auki, koska se ei ollut lukossa. Jaakko ei reagoi mihinkään ympärillään pelaamisen takia ja Tuukka ei ylläty. Tuukka ottaa hänen lompakon ja rahat vuokran maksuun, niin kuin myös kaapista Jaakon viinat ja auton avaimen. Lopuksi Tuukka juoksee nopeasti Jaakon autolleen ja toteaa ennen lähtöä karkuun, näillä sen vuokran saa maksettua ja vähän pidemmäksi ajaksi. Ja eihän Jaakko näitä tarvitse, koska hän vain pelaa.